Hiljaisuus on paras vastaus typerykselle. Parannuskeinosi on sisälläsi, mutta et tunne sitä. Tieto elävöittää sielun. Kieli on kuin leijona. Jos päästät sen irti, se haavoittaa jotakuta. Kärsivällisyys on kahdenlaista. Kärsivällisyys tuskaa kohtaan ja kärsivällisyys halujasi vastaan. Hänellä, jolla on 1000 ystävää, ei ole yhtäkään ylimääräistä, ja hän, jolla on yksi vihollinen, kohtaa hänet kaikkialla. Rikkaus ilman anteliaisuutta on kuin puu ilman hedelmää. Viha alkaa hulluudesta ja päättyy katumukseen. Älä anna vaikeuksien täyttää sinua ahdistuksella, kirkkaimmat tähdet loistavat synkimmissä öissä. Täydellisin mieli on se, joka on rikas tiedossa ja lämmin sydämeltään. Suuren ihmisen paras teko on antaa anteeksi ja unohtaa. Keho saa ravintonsa ruuasta, mutta sielu saa ravintonsa ystävällisyydestä. Hänellä, jolla ei ole kärsivällisyyttä, ei ole mitään. Älä pelkää menettää rikkautta, sillä tämän elämän menetykset ovat väliaikaisia. Ihmisen arvo riippuu hänen rohkeudestaan, rehellisyydestään ja itsekunnioituksestaan. Pysy kaukana tekopyhyydestä, sillä se tuhoaa sydämen. Vaarallisin vihollinen on se, joka on mielessäsi. Ystävällisyys on vahvin rohkeuden muoto. Todellinen ystävä on se, joka näkee tuskan silmissäsi, kun kaikki muut uskovat hymyysi. Mikään ei satuta hyvää sielua ja lempeää sydäntä niin kuin elää ihmisten joukossa, jotka eivät ymmärrä sitä. Ole kuin kukka, joka antaa tuoksunsa jopa kädelle, joka murskaa sen. Typeryksen mieli on hänen kielensä vallassa, mutta viisaan kieli on hänen mielensä hallinnassa. Hän, joka ei hallitse halujaan, ei ole vapaa. Olet joko oma ystäväsi tai oma vihollisesi. Älä ole ahneuden orja, sillä se sokaisee sydämen.